tervetuloa uuteen sarjaamme, mutta periaatteessa uuteen sarjaan. Se on uusi sarja. Niin periaatteessa. Ei oo periaatteessa, ei oo Enderman. Niin periaatteessa. Oi hyvänen aika, mä sain raw porkshotin, eli toisin sanoen mä oon tää bossi. Mä tiputin Oto. Elias on joku pissa joidenkin lumipallojen päälle ja... Olkaa hyvä. Lahja teille. Oho, mä laitan se oman... Toi oli nätisti tehty. Tiputiks mä sutkin? Joo. Oikeesti? Joo, siis ilmassa ammuin. Niin mä ammuin sua ilmasta. Siis tää, mulla tää lagas ihan hirveesti, niin mä en osannut reagoida. Mä vaan tajusin yhtäkkiä, kun mä olin siinä ilmassa ja sit joku ampui mua ja sit mä lensin. Hui! No mitä possu sä oot? Possu. Tässä on erilaisia klassejä, eri niinku... Ainoa Otto ei oo vippi. Niin. Annetaanko sille, tai miten se nyt toimikaan? Joo, voidaan antaa. Me voidaan antaa sulle. Jos sä tuut sillä jonakin päivänä mulle, niin sun pitää antaa... Eikö siis... Oi! Kriipuri! No mä selitetään se joskus toiste. Kriipuri! Moi! Mä kuolin. Hyvän! Joo, ja Sampo, miten te ette oo kuollut kertaa? Ai, mikä? Mä oon sellainen pro-pelaaja, mä oon MLG Pro. Kenen toi noitaa? MLG Pro. Mun. No ei se tavallaan sun, sä vaan laitoit sen. Mä spamnasin sen. No joo. Okei, no niin. MLG Pro. Oh. Ei täällä on 2 switchiä! Miten sä... Onks te... Ai tässä on Sharpness 1. Knockback 1. Which is a... Oi. Which is the bitch? Toi oli faili, eli... Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Minä olen Sampo, minä olen Itä. Ui, toi meni läheltä, jos joku ei sammua. Pelaan vähän pelejä. Oi! Holy, toi oli nätisti tehty. Tää lakaa. Mä syön, No mä niin, yritän Eliaksen syödä. tää saa... Ei katso, toi oli mun eka. Moi. Moi! Tää Eliaksen noita tappaa mut. Se tappaa. Elias noita. Eliaksen noita. Istataan kakkaa. Miksi kaikki tähtää mua? Ai, nyt mä juoksen. Mä oon sellainen MLG Pro, en oo Moi. MLG Pro. Juoksen! Juoksen. Ai! Was killed by Snow Golem. Was killed by Snow Golem. Mä tapoisin tällä mun tikulla. No joo, siis mulla oli Wither ja sitten tää vielä lagas. Tier 2 Golden Apple. Holy shit. Älä mene pakoon minua. Minä kyllä saan sinut kohta. Aha, voitsi. Turha edes paskoo mun päällä. Mä voin vaan hakata mun luulla. Noin. Oho, se oli tehokas. Mä voin vaan Tää mun up pitchi with voittaa my mut. stick. Tää mun ämmä voittaa mut. Vitsi. Oh no, se lähti pois. Kuka lähti? Sinä olet se! Tuo se. Miks tää Witch ampuu aina jostain muuta? Ei se nyt tuo pelkästään. Tuo se maito. No mitä ihmettä? Mä ammun sua ja se ei lähe. Ei, kun mä hyppäsin. Ei vaan se ei lähtenyt. Sä et hypännyt kertaakaan. Ai jaa, sulta taisi lagata. Tai sitten mä en hypännyt kertaakaan. Zombie! Ja se ei lähtenyt. Mä pitää... Ai! Ei mua. No niin jo. Miksi teidän kaikki Mä pitää kuolin. kuolla? Elias varmaan voittaa te. Voi voittaakin. Mä en pääse ylös. Vitsi!
Hullu witchi. Täysillä menneeseen. Täysillä menneeseen. Sampo ei oo hauskaa. Syön omaa lihaani, tai ainakin yritän tehdä sitä. Ei ikinä! Sampolla lagaa ja mullakin hakkaa kakkaa. No niin, mullakin. Mä vaan hakkaan sua. Mihin sä lensit? Ui, mulla lagas jo paljon. Mullakin. Ai, sä olet snowbambu. Se olet snowbombu. Snowbambi, apua! Snowbombi. Ui, vitsi, ui, perä! Ui, mekin tai... Lintu se hoiti. Nyt mulle ei oo mennyt hyvin. Mä kuolen. Nyt on ollut Kuole. kunnon tappelua. Ui! Ai! Tää on vähän OP. Ui, mitä perä! En oikeesti tiennyt, että se on noin. Ui, tää on yli! Ai mä oon mukaan OP-otto. Toi mun Oot sä vitsi aika. nauru oli niin läppää. Joo! Siellä oikeesti oli tyyli. Sille 2 osu. Ai! Ai! Ei yksikään osunut. Eikö? Ei. Kuinka paljon sulla on edes eri Älä Sampo tee tätä. Älä tee. En tee. Et tehnyt sitä. Ole hyvä, mä spavnasin salin! Mitä saliohan on se Monsterit Oystä se. Onko? On se on englanninkielinen nimi sille. Sille Tare Karvaselle. Harri Karvan. Hyvä elokuva se, mitä me mentiin kattoo. Ai katsotteko se Monsteri yliopisto hommeli? Joo. Joo. Ok. Oliko hauska? Ei En ole mä paska tiedä. elokuva. Aivan surkea. Pakko myöntää. Selvä. Ei! Sampo piipas. No mä luulin, että mä pystyisin Ei! Miten sä vielä osuit muu? Niin osuin. Jo, mä perun... Hiu! Uhi meni! Uhi meni. Trippari! Hui! En mä tiedä, mä vaan sanoin jotain random sanoja. Sampo vaan pakenee Eliasta. Strippari. Alleluja. Niin kuin Tuukka sanoisi. Mitä? Niin kuin Tuukan omassa kodissa. Kiitos! Kiitos! Moikka. Ai! Mä osuin. Toi oli vitsi hyvin, Joel. Elias. Mä tipuin ja osuin suhun siitä ilmassa. Vitsi! Mä spekteettaan. Miten se on mulle poisonin? Ai siis kukaan. Aikona näin! No! Yes. On täällä. Ai, Onko se se on koko ajan ollut video? Varmaan mä voitin ton. Mä en voi vieläkään tajuta, että mä voitin jollain skeletonilla. Oli aika hyvin. Ahaa, kukapa Hei, muu. täällä on lisätty näitä mushroomeja tänne lisää. Vitsi mä pilästyn kuin yhtäkkiä vaan. Mä pienesti ihan hirveesti kun yhtäkkiä kaveri silleen mä en piki. Mä en Piki. Darkness 1 ja Pigman voitti, mut mulla ei oo vielä kukistettu kokonaan Pigman. Mikä sä oot, Otto? Se on Yeah. Tai Pig.
Zombi vai mikä siinä? Exploded. Kuka laittoi vitsin? Onks sulla Minä. shovel? Se Otto. vaan nyökytteli siinä sulle, kun sä vaan Hei, jotain puit siinä. onks sulla shovel, Otto? Ei. Ei, se on zombie pigman. No. Please for your Se heitti muhun niitä sen Mä kakkapuun. en muuten taju, minkä takia tällä Ghastilla on jonkun ihmisen naama. Onks se joku No. YouTubettaja? Vai se on? Ui, näsikulli! Ups, vahinko. Vaikka kamera. Saamari. Oi. Mitä tyyppejä te edes oot? Mä oon zombi. Ja toi on ghast. Hyökätkää. Miksi sä jahtaat mua vaan koko ajan? No kun sä oot ainoa, jonka mä näen. Oot aika ilkeä. Me ollaan sun takanas. Oi, oi Saamari, se lähtikin jahtaa mua. Mikä se heitti? Ei mitään, mä oon jahtanut sua, sit mä katsoin, että ai, toi Witch lähti jahtaan sua. Et en mä sit jaksa jahtaa sua, paitsi sit se lähtikin jahtaa mua. Okei. Ui! Mistä Elias hiivatista? vähän vie teitä. Vähän. Varsinkin kun mulla on enää 2 haukaa. Ui vitsi! Juokse, Joel! Eikö mä älä juoksekaan? Elias älä juoksee! Ai, mitä? Noin voimakas, ihan Siinä on oikein. strength potion, sen takia mä lähdin juoksemaan. Sampo. Ei, miksi sä hyökkäät mun kimppuun? Oho. Ihan läpäällä. Kakkamies. Mistä mun koordinaat? Aika monta vitsi. No kyllä, se on hyvä makusta. Mikä? Kannattaa maistaa sitä koordinaat. Eliaksen nauru on tosi outo joskus, se on vaan silleen Tapetaan Ai, Elias. mä ammuin itteeni varmaan. Ei. Tapetaan Joel, silloin eniten heltti. Mä oonkin sellainen MLG Pro. Sori, mä yritin ampua Joeliin. No mitä ihmettä, oikeesti tiimaatteko te mua vastaan? Vaan tän kerran, että me saadaan sut kuoleen. Sitten on taas kaikki vs kaikki. Noniin. Eliashan se tässä pitäisi tappaa, se vaan koko teitä mua vastaan, et se voittaisi. Mä niinku hävisin ja mulla oli toi... Mä sain golden applein. Mikä se oli? Nyt sitä lagaa mulla. Oliko se tier 2? Ei kyllä kas. Ui, en. Enkä tonne. Maista tota. Maista tätä. Kuinka paljon sulla on edes? Ai. No niin, kiitos. No silloin kun Sampo lopetti mun hakkaamisen, niin mulla oli 1,5. Mitä Sampo? Miksi sä lopetit sen hakkaamisen? En mä tiedä, sorge. Hei, Sampo on ekana, tapetaan se nyt. No ei vaan, sut saat voimakkaimmeista kaikista. Oi. Mä oon vaan joku takkanen snowball, mutta mä oon sellainen MLG Pro, niin mulla on silti 3 elämää. Ai. MLG Pro. Oh. Tää lagaa oikeesti. Miksi pitää lagata? Tein kakasti, että mä en näe, että lyöt. Mä en oo snowballemia. Lag spike. Holy, mä oon tulessa. Mä en yhtään tiennyt mitä tuossa tapahtui, mutta... Hei, mä laitoin Vaan slime. lagas. Hei, nyt on aika tasasta. Ainakin meillä 3. Taistelu raikaa. Älä lagaa, mä en voi Karnevaali. tietää mihin sä oot menossa. Oho. Taistelulaulut raikukoon kakassani munaa. Ui, Sampo, älä mua tapa. No tapaa se. Se on ollut eniten helttejä. No niin on. Siksi se Sampo pitää. Tällä hetkellä vaan. Niin.
Tapetaan se. Tapetaan Elias, se. tapetaan se. Niin mä yritän. Oi. Tossa jo. Pum pum pum. Tapetaan se. Tää on hullu tappelu. Sampo näyttää oudolta, se vaan koko ajan... Ai helkutti. Tappakaa se. Elias, sun pitää tulla tappaa. Elias vaan kattoo vierestä, kun me tappellaan. Ei mä edes katso! No olit tulossa sille. En tullut katsomaan. Mulla on parempikin tekemistä kuin kattominen. Mä en halua tapella. Enkä katsoa. Kuinka paljon sulla heltti? Kohta... Mitä? Joo, täydet. vähän. Älä tappaa. Potion of healing. Noin. Oikeastaan puolet, Parempi. mutta... Sepä maistui aivan hyvältä. Elias. En mä ollut edes tulossa tappeleet tonne. Mä vaan löydän täältä maasta kaikkea kivaa. Tappele Eliasta vastaan. Ai helkutti. Hyvä poika. Ei saa olla vieläkin 2. No niin, mut sä hyökkäät mun kimppuun. Kerrankin mulla on 1. Tapetaan se Otto. Tapetaan ne muut ja sit tapetaan toisen. Oh, mitä? Lag. Lag, okei. Lag, lugli, glam. Auto! Ei, auto! Auto Otto! Ei, mäkin oon ihan kusessa täällä. No mä en niin haista. Mulla on enää 1 heltti ja mä käytin ne mun Mä kanssa. muuten tapoin jo sen tyypin, joka lähetti slimin, niin mä tapoin sen slimin. No mä Saamari. Tapaa Elias. Se oli mun slimi. Se oli jo Muija, nyt on jo slaimia. ärsyyntynyt Mä mulle. löysin maasta. Muna. Tapa se Sampo. Nyt alkaa lagaa niin, että ei hyvä. Joo, missä se on? En mä tiedä missä Elias. Mä Yes. näen kun nimi. Juokse. Kuka on tulossa? Juokse. Elias oli Juokse. Ylös. Pako Eliasta. Mitä? Yes! Mä tapoin Eliaksen. Tappakaa Joelekaa! Perkele. Ui, Saamari! Sampo! Ammu. Täällä ei oo enää Elias jäljellä. Tapetaan Sampo. Ei Joo. tapetaan vaan toisen. Eiku, Sampo. Tapetaan. Lag. Nyt taas. Mä oon ärsyyntynyt! Joo. Mä en menetä tästä. Etkö? En kylläkään. Mä en Mä menetä Joel! Hyvä Sampo! Tapa se! Ei! Tapa se Sampo. Ei! Miksi sä tipuit? Tippuks Sampo? Joo. Nyt mä tajuun. Mulla on fire resistance. Sampo, Toi tapetaan oli... Otto. Ettekä Okei. tapa! Toi oli semmonen hauska. Mä haluan ampua sua kerran, Joel. Ei. Okei, mä ammun Sitä sitten ton slimin. Noin. Mennään. Missä se on? Tuolla Sampo. ylhäällä. Tapa Joel! Nyt on mahdollisuus panee se perselle! Ei, kato, mulla on suunnitelma. Ai se on. Hyvä! On helpompi voittaa Sampo, mut sä et tiedä miksi. Hyvä, tapa se! Se on sun takana, Sampo! Mulla on Ja, suunnitelma. on totelman stalkkaa täällä katolla noin TV. That's right. Hei, Otto on tuolla. Tapetaan se. Ui, Fire resistance. Swag like a pro. No en ainakaan ole vika ja mä en ylpeä siitä.
Oi Ai, sori. tapettis. Mä kuolin. Mun piha on Nyt on hyvä. Ampuu Joelia! Ei! Kakka Sampo. Se ehti syödä sen. Juokse! Miten? Mä en pysty lyödä Sampoa. Voi, se lagaa sun. Se lagaa sullakin. Sori.